No niin, morjesta vaan kaikille. Mulla on täällä kahvit. Messissä on kahvit. Kahvit on messissä ja aika kuumaa vielä kahvi tossa, kun otin kahvit. Se olisi 6:30 näyttäisi olevan. Tuli vähän kiire lähteä tästä. Tästä sitten taas mennä juoksuus tää aamun lähtö tässä, kun piti lähteä niin huonosti. Huonosti liikenteeseen tästä, kun en päässyt aikaisemmin millään lähtee liikenteeseen. Joo, aika raikas aamu on. Täällä on vähän tullut vettä pikkusen jo. Ja tällaista märkää on satanut yöllä aika lailla vettä ja märkää on, että varmaan pitäisi kohta kumisaappailla kulkea täällä niin, että lähtee, ettei kengät, ettei lenkkarit ole ihan märkänä, kun tää syksy on tällaista, se lämpöaallon jälkeen, mikä oli, on koko ajan satanut. Melkein joka päivä on tullut vettä. Ollut koko ajan. Ei ole sellaista kuivaa viikkoa ollut, että olisi viikkoon tullut, mitä olisi ihan kuivaa, niin eikä yöllä olisi satanut yhtään. Sellaista ei ole sen lämpöaallon jälkeen ollut yhtään, kun koko ajan vaan satanut niin, että lähtee sillä, että eilenkään ei niin hirveästi satanut, mutta kyllä sen tietää, että märkää on, yöllä on satanut ainakin, kun maata kattoo, asfalttikin on ihan märkä ja joka paikka on ihan, kun yöllä on satanut, kunnolla on tullut. Mut joo, nyt liikenteeseen, aamukahvit vielä naamariin ja eiköhän tää päivä ole tästä ihan mukavasti, tää keskiviikko, se olisi pyykkipäivä, oikein kunnon pyykkipäivä tänään, niin ei oikeastaan mitään muuta ole tälle päivälle kuin se pyykinpesu. Olisi vaan tämän päivän juttu, että pyykkiä. Tämän päivän homma on pyykkiä ja sillä sitten tätä päivää. Sitten ei mitään muuta tälle päivälle oikeastaan ole suunnitteilla, kun että saadaan pyykit pestyä ja saadaan pyykit, että saa puhdasta päälle sitten taas sitten. Se on tämän päivän jopi ja muuta ei tälle päivälle oo. Niin eiköhän se sillä taas mukavasti mene tää päivä tässä. Pyykinpesua ja vähän chillausta ja otetaan rennosti ja nautitaan elämästä vaan. Näin. Mutta eihän muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja jaksakaa tää keskiviikko, pikkulauantai tästä alta pois ja oikein mukavaa koulupäivää ja työpäivää teille kaikille ja ei muuta kuin näihin viileisiin tunnelmiin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.